Siinä on Turun vanhimmat raitiovaunumallit. Ja sitten tuonne päin sitten ne ovat uudempia ja uudempia. Siellä on sitten viimeisimmät mallit 70-luvulla muistaakseni. Niin, ja tässä on sitten näitä toimihenkilöitä. Ja palkittua raitiovaunun historiaa säilyttämisestä. '56 se on viimeinen ja 70-luvulla ne on poistunut sitten liikenteestä. Ne on siis täällä Turussa tehty kaikki. No yhteistyössä on Malmet, Tampella ja Strömberg. Ainokset ovat ihan ajan tasalla nekin. Päällyskenkämainos. Joo. Niin, ja tarkoittaako se kalossia? Kalossia se tarkoittaa. Joo, kyllä. Siinä on. Vera ja oksygen oli ja maistot, ne mainostettiin jo silloin. Ja tuossa napataan kuvaa työvaunusta. Ai. Ahaa, ja taas tulee joku, se pysähtyi siihen nätiisti. Ai, se on tuommoinen yhdistelmä nyt. Luodaanpa silmäys tuohon lumiauraan. Siinä on kaikki tarkat säätimet sitten. Et... Nämä niitä saksalaisia raitsit. Niin, se jatkaa matkaa. Siellä on vähän eri värinenkin vaunua joukossa. On siinä tuommoinen vaunusilta.